hyvä Veikko. Sieltä Veikko tulee 1200 maratoninsa maaliin. Hyvää onnea. Kiitoksia. Ja sitten lähdetään laittaa tuosta alkumusiikkia päälle. Se odotellaan vielä hetki, että se lähtee päälle. Ja tosiaan tervetuloa YouTube ja Musake Podcast. Tänään keskustellaan vähän liikkumisesta, juoksemisesta, maratoneista. Ja mulla on täällä elävä legenda, juokseva legenda paikalla, Veikko Ollila. Tervetuloa. Kiitoksia. Tämä on suuri kunnia minulle. Ja kiitos noista kauniista sanoista. Joo. Nyt jos ajatellaan, että niin kuin ihan juoksemista ja maratonia, että se on monelle niin kuin tosi kova suoritus. Tiedän itsekin, kun muutaman semmoisen on juossut, mutta miten on mahdollista, että joku ihminen juoksee 1200 maratonia? Veikko on nyt juossut 1200 maratonia, ja jos ajatellaan se kilometreissä, se on yli 50 000 kilometriä. Veikko on juossut niin kuin maapallon ympäri ja vähän niin kuin vielä lisää. Käsittämätön matkamäärä, käsittämätön kilometrimäärä. Miten tämä on mahdollista? Kysytään Veikolta siitä. Kerros Veikko vähän, että kuka sä oot ja miten sä sut sit naksahtamaan tuohon juoksumiseen? Joo, niin mielenkiintoista ja haastavasta kysymyksestä. Osaisinpa siihen sitten tosiaan hyvin vastata, mutta että tosiaan nimi on ja on syntyjään pohjalaisia ja kai sitten se, että pystyy tuohon, niin minä kuvittelen ainakin, että siinä on osin pelintätekijöitä. Vanhempani, isovanhempani ja niin edespäin, niin kuin monen munkin suomalaisen esijuulet, niin ne on siltä ajolta, jolloin elämä on ollut työtä 365 päivää vuodessa ja niin edespäin. Se sitten, että minä vaikkapa 50 tai 100 päivää käytän tai 100 päivänä juoksen vuodessa, niin se on sitä työn korviketta. Ja kun minä aikana olen ollut puhetyöläisenä ja leukaa lonksuttanut ja siitä saanut palkkaa ja puhelimessa soitellut sitten ja sähköpostia lähetellyt, niin se on fysiikalle helppoa, mutta minä ainakin hahmotan, että juokseminen ja maratonien juokseminen, niin se on ihmiselle tunnosta tekotyötä. Minä en osaa tätä 1200 ilmeisesti pitää niin isona määränä sitä, mutta että onhan siinä monena pakkasaamuna ja lähdetty maratonia liikkeelle juoksemaan, monena hellepäivänä juostu. Ja kun tämän määrän sitten viime lauantaina saavutin, niin se oli täsmälleen 23,5 vuoden tulos, että se on sitten keskimäärin yli 50 maratonia vuodessa. Periaatteessa 1 per viikko. 1 per viikko, ja meillä maratonarilla on semmoinen Kalevi Saukkosen meidän alamme legendan määritelmä, että se on A-luokan maratonari, joka pystyy tähän keskimäärin 1 per viikko. Jotka ei siihen pysty, ne on B-luokkalaisia ja sekin on hyvä. Eli sä kuulut parhaaseen A-ryhmään? Tänä vuonna ja monena vuonna peräkkäin, mutta se ei tapahdu itsestään. Se vaatii sen vähintään 52 maratonia joka vuosi. Ja tänä vuonna näyttää siltä, että se asettuu siihen lukemaan 55. Se on laskenut viime vuodesta, se oli silloin 58. No, mutta miksi maratonjuoksu ja mikä sai sut juoksemaan just niin kuin maratoneja? Voi kun tietäisi, mutta olen koko elämäni suurin piirtein tiennyt se, että minä olen tämmöinen kestävyysliikkuja enempi. Eli ei ole nopeutta, mutta sitten sisukkuutta, niin kuin meillä korvenraivaajien sukuihin kuuluvilla sitten ilmeisesti on. Ja meitä lienee muitakin kuin minä siinä sitten, niin se sitten, että pystyy tekemään päivän töitä ja huomenna kanssa ja ylihuomenna kanssa ja niin edespäin. Se ehkä tekee sitä sinnekkyyttä ja tällaista sitten. Ja maraton on semmoinen laji, että sehän tietysti on ihmiselle, joka ajattelee, että pitäisi lähteä juoksemaan, niin se ensimmäinen kilometri voi olla kova. Ja niinhän se onkin, jos ei sitä ole harjoitellut. Mutta sitten kun niitä lähtee liikkeelle ja lenkkeilee ja juoksee, niin ne muuttuu yhä vaan helpommaksi ja siihen pystyy sitten vähitellen sen kestävyyden lisäksi sitä nopeuttakin hankkimaan ja
hankkimaan sitten ja kaikessa liikunnassa, niin kuin tässäkin on se hyvä puoli, että kun meillä onneksi tänä päivänä ja näinä vuosina Suomessa on riittävästi ruokaa, niin ei tule sitä outokumpua tähän paikkeelle ja voi syödä sitten maratonin jälkeen ja ennen sitäkin vähän leilumasti. Niin, ruoka on mukavaa. Se on hyvä ja kaikki asiallisesti tehty ruoka on hyvä. Muistaakseni niitä ensimmäisiä kilometrejä, kun lähdet juoksemaan tai se ensimmäisen maratonin, niin oliko se minkälainen sulle? Oliko se tuskien taivaalla vai oliko se semmoinen, että tämähän meni nyt niin kuin aamupuuron söisi? Joo, ensimmäinen maraton oli kesäkuun alussa 2002 ja se oli sitten tuolla Luissalon maraton ja minä menin sinne tosiaan ja lähettäjän laukauksesta lähdettiin liikkeelle ja aluksi minä menin lujaa ja ihan kivaltahan se tuntui sitten, mutta puolikkaan jälkeen ei enää välttämättä niin kivalta ja kun 2/3 oli juostu, niin yhä vähemmän kivalta ja minä siitä, kun se oli 3 kierrosta se Luissalan maraton silloin, niin melko paljon sillä 3. kierroksella joudun kävelemään ja olihan se tuska, olihan se todellakin sitten sillaista, että minulta oli voimat menneet jo ajat sitten, mutta maaliin tultiin ajassa 4:25 ja tänä päivänä se taas oli sitten ihan hyvä aika. Mutta joka tapauksessa niin jäin koukkuun ja sinä kesänä juoksin 4 maratonia ja silloin Vantaan maraton saman kesän, olisiko syyskuun lopussa, niin tein semmoisen ajan kuin 3:14 ja vähän päälle. Tunti niin kuin sipasit pois. Tunti oli poissa ja se kun minä olin sitten sille ensimmäiselle maratonille juossut korkeintaan puolimaratonin mittaisia pätkiä, niin eihän siinä ollut sitten kokemusta niistä kilometreistä, mitkä tulee vaikka 21 kilsan päälle, puhumattakaan 30 kilometrin päälle tulevista kilometreistä. Ja kun minä vähitellen sitä Kloppa oppi siihen ja koko kesä sitten lenkkeilin täällä kotikylällä, niin Kloppa oppi ja tosiaan 3:14 tuli silloin Vantaan maratonilla hyväksi tulokseksi. Ja, no, aika hyvä. Ja minä olin silloin ikäsarjassani 8 ja yllätyin itsellänikin suuresti sitten, että hei, minä sijoituin muuten täällä sitten. Ja se antoi tietysti intoa sitten, että tämä on jatkossakin ja se into on jatkunut sitten. No miten sitten kun tuli 100 täyteen? Missä se oli, muistatko? Se oli tuolla Vihan maratonilla Tampeleella, en muista vuotta, mutta ensimmäisenä vuosina ei tullut tietystikään monia maratonia vuodessa. Ensimmäisenä vuotena oli 4, sitten taisi seuraavana vuonna tulla 8, olikohan sitten täyttä salijata 12 ja niin edespäin, että siinä meni ensimmäiseen 100 meni monta vuotta. Joo. Monta vuotta sitten, mutta muistan kyllä ne 100 maratonin sitten Tampeleella sitten se, mikä siellä on se, että ei Tampere-aleena, vaan Pilkka-aleena Niin, sen ympäristössä juoksi. Ja olihan se itselle mielenkiintoinen 100 maraton siellä. Ja sen jälkeen on niitä satoja tullut 11 kertaa, mutta kyllähän se 100 ensimmäinen on sitten se, mikä jää mieleen. Ja 500 jäi mieleen myöskin sitten tuolla Paloheinässä ja niin ikään 1000, olisikohan se 3 vuotta sitten Paloheinässä kanssa. Ja silloinkin satoi maaliin tullessa niin kuin viime lauantainakin. Kyllä. Ja sitten mikä sulla on hyvä, että vaimon kanssa pääset juoksemaan. Se on tämmöinen yhteinen tavallaan aamukahvihetki aina, että käytte raapasemassa maratonia ja sitten alkaa päivä siitä. Joo, tästä toivoisin, että kaikilla maratoneilla olisi sellainen iloinen asia kuin sitten olen löytänyt nykyisen vaimoni sitten maratonilta, Paloheinän maratonilta ja 2017 vuonna joskus marraskuisena syksyisenä harmaana päivänä eräs naishenkilö maratonin elästä huollosta, kun lähdettiin liikenteelle, niin liikkeeseen jatkamaan matkaa, niin tuli vielä ja kysyi sitten, että sopisiko, että juostaisi tämä loppumatka tästä maratonista yhdessä. Sopihan se tietysti, kun naishenkilö näin hieno idea tuo esille ja siinä sitten keskusteltiin ja vähitellen tutustuttiin sitten ja juostiin sen jälkeen monia maratoneja yhdessä ja viime lauantaina, kun yhdessä juostiin 500, minun
1200 ja hänen 534 maratonin, niin hän sanoi, että ollaankohan me nyt 450 maratonia juostu yhdessä. Minä sanoin sitten, että ehkä ollaan vielä enempi. Mutta juuri näin olen todella onnistuneesti löytänyt rakkaan vaimoni maratonin puitteista ja ymmärsin, että vaimoni mielestä on sama ihana tilanne ja olemme molemmat ikirakastuneita toisiimme. Ja meillä on tosiaan tämä, niin kuin sanot, aamukahvimaraton Niin. mutta kyllä ne aamukahvit juodaan tämän pöydän ääressä ja aamupuulot juodaan kanssa sitten. Ja Mutta siinäkin on tavallaan ymmärrystä molemmilta puolilta, että kuinka kiva on käydä pitämässä itsestään huolta ja yhdessä juosta, niin se on kyllä tosi tärkeää. Se on sitä liikunnan iloa yhdessä sitten. Juuri näin, ja eräs yhteinen tuttumme sanookin sitten, että se on hyvä, kun ei tarvitse vaimolle ja miehelle selittää, että miksi mä lähden tuohon maratonille, kun joillakin valitettavasti kollegoilla voi olla se tilanne, että pitää selittää, että miksi taas pitää lähteä, että tänäkin lauantaina tai sunnuntaina juoksemaan maratonia, kupahus vieköön, täällä kotonakin voisi olla. Näin se on. Tämä on se kans ikuinen kysymys. Vähän vielä tuommoisia speksejä, eli oliko se niin, että sä oot kolmanneksi eniten maratoneja juossut Suomessa? Tällä hetkellä on sitten se tilanne, että tosiaan Hans Mansten, joka tällä hetkellä juoksee niitä pari kappaletta viikossa tuolla Puolanmaalla, niin hän on juossut niitä yli 2000 kappaletta. Loimaalla on sellainen henkilö, joka on naisten ykkösenä, kuin Litva Vallivailla Pasto, jolla on 1300 maratonia. Ja hän on sen kerännyt sitten vielä nopeammasti kuin minä sitten, ja minulla on 1200 tällä hetkellä. Ja tosiaan se on kolmanneksi eniten Suomessa tällä hetkellä. Ja maailman tilastoissa japanilaiset pitää sitten maailmassa tilastoa siitä, että kuinka paljon maailmassa on yli 300 maratonia juosseita ihmisiä. Ja se tilasto julkistetaan aina vuodenvaihteen jälkeen. Ja viime vuodenvaihteen jälkeen minä silloisella 1145 maratonia lukemalla niin oli maailman tilastossa 35. Joo. Ensi helmikuussa suurin piirtein silloin saa nähdä, että monesko minä olen sitten vuoden 25 jälkeen tällä 1200 lukemalla. Ja vaimoni on myöskin hyvällä sijoituksella siellä mukana, noin 500 tai jotain siltä luokkaa. Mutta siellä on 200 ihmistä ympäri maailmaa, jotka on sitten tämän 300 saavuttanut. Ja viime vuoden vaihteessa siellä oli, eikö se ole nyt, tällä hetkellä noin 70 ihmistä Suomesta on sillä listalla mukana. Siinä maailmantilasta on vähän yli 100 ihmisen lista. Mites pariskunnat? Onko semmoista listaa? Tehän olisitte aika kovasti. Tehän voisitte semmoisen sanoa, että hei. Joo, mielenkiintoinen juttu. Tämmöinen uusi juttu. Loimaalla on tämä Litvan mieskin juossut sitten monta maratonia, mutta muutama vuosi sitten taisi olla semmoinen tilanne, että me Elinan kanssa me päästiin heistä edelle sitten, mutta en tiedä, onko maailmassa toista pariskuntaa, jolla olisi yhteensä tämän verran. No se pitää ottaa selvä saman tien. Ja sitten varmaan monelle juoksijalle, maratonarille niin kuin kiinnostaa se, että se sun palautuminen, että kun sä et hirveästi kun treenaa noiden maratonien välissä, kun tietysti kun on viikkoväliä ja sitten juokset taas, mutta se, että esimerkiksi viime kesänä, kun oli kaikista ne kuumimmat ajat, niin sä juoksit 4 peräkkäisenä päivänä maratoni, etkä mikään huonoa aikaa, siis peräkkäisinä päivinä. Niin miten sä hoidat sen tankkauksen? Kerro vähän. Nyt veli-Mattinen pikku tarkinnus, se oli 6 päivänä peräkkäin. Anteeksi pieni seko. Mutta joo, ja tämä oli vaikka kuinka mones kerta, kun tällaista on tehty. Mutta miten sä sen teet? Mä ainakin maratonin jälkeen, niin se on 2 päivää ihan morjes. Se on sellainen juttu, että kun sitä treenaa, niin se muodostuu sitten, ei siinä ole mitään erityistä. Tämä on varmasti yksinkertaistamista tämä asia suhteen, mutta kun ihmisen kroppa oppii tekemään tällaista hommaa, niin se tekee sitä sitten. Ja tietysti on se sitten, että näistä 6 niin eihän ne ole kilpailuja.
kun ensimmäisen niistä on saanut maaliin ja matkallakin, niin sen tietää, että niitä tulee 5 perässä ja huolehtii siitä, että eihän siinä kannata itseään läkähdyksiin eikä uuvuksiin juosta sitten. No mutta jos sä vähän 4 tuntia juokset tuommoisella kuumana kesäpäivänä, niin hei. Mutta se on justiin sitten sitä, että kroppa on oppinut siihen, No joo, siihen niin kuin johonkin muuhunkin asiaan meidän kroppa, meidän elimistömme oppii. Joo. Ja minulla on ollut mielenkiintoisena ja yllätyksenä itsellänikin sitten se, että tuollaisessa, kun on useita peräkkäisiä maratonpäiviä, niin useasti käy niin sitten, että se aika paranee päivästä toiseen, vaikkei sitä niin itsessään tavoittelisikaan, vaan se ehkä kroppa siinä sitten oppii myös vähän lisää. Kyllä. Lisää sitten, ja tietysti jos on kuuma kesäpäivä, niin kyllähän se velottaa sitten. Kyllä. Velottaa, ei sitä pääse mihinkään, mutta ja sitten viimeisenä päivänä voi kokeilla, että mihin pääsee. Niin, kyllä. Mutta sittenhän tietysti niistä nyt ei ole hyvä puhua, mutta ainahan kaikkia loukkaantumisiakin tulee, että se kestävyys on aina niin kuin kovasti tämmöinen maraton niin kuin kestävyyslaji ja muuta, niin ainahan paikat ei kestä, että sullakin on ollut aina välillä kremppoja, mutta sä oot päässyt niistä kumminkin yli ja muistan kun sun kanssa ollaan puhuttu, niin sanot, että nyt on vähän joku takareisi tai muuta, mutta sä oot silti mennyt maratonille ja silti se kulkee. Että sä oot varmaan oppinut myös niiden loukkaantumisten kanssa sitten niin kuin toimimaan. Ihan niin kuin huippu-urheilijat, jääkiekkoilijat ja muut, että jos on nyt joku vaikka vähän polvirikki, niin mennään silti kentälle. No joo, olen turhankin sitten tällä hetkellä, jos ajattelisin, että on takaleidessä ilmeisesti jotain lepeämiä, niin kuin yhtenä kesänä oli, yksi kesä meni pilalle sen vuoksi, kun hamstring-lihakset, eli nuo takaleiden lihakset, siellä oli kai joku lepeämä. Minä monta maratonia menin tuskallisesti sitten Niin. ja luupiikin kanssa myöskin. Tänä päivänä en lähtisi siihen, mutta todellakin niin olen sitten aktiivisesti näitä maratoneja kelännyt sitten, mutta olet oikeassa Veli-Matti, niin kyllähän ne opettaa sitten, että jos esimerkiksi alkaa sen luupiikin tyyppinen, en sano sitä pilallista telmiä, Niin. mikä se taas olikaan, niin jos se alkaa oileilemaan, niin kyllähän sitä kannattaa ylittää sitten estää ja hellittää sitten, että kyllä kroppaa kannattaa kuunnella, Kyllä. mutta ikävä puoli, että niin minulla kuin ilmeisesti monella muullakin, niin sitä kuuntelemaan on opittu kantapään kautta. Kyllä, ja se sopii hyvin tähän juoksuun. Mutta sitten sullahan työura sitten tietysti loppui ihan tälleen, totta kai kun ikääkin tuli ja näin, mutta sitten sulla jotenkin alkoi tulla tylsää kumminkin, kun vaimo oli töissä ja sitten teillä oli maratonit viikonloppuna, niin sitten sä vielä koulutetuksi jääräjäksi. Joo. Täytyy sanoa tässä sitten, että todella kiva sitten, että terveyttä oli, että no onko se sitten tämä harrastuksen ansiota vai jonkun muuta ansiota sitten, mutta että kun aikanaan jäin eläkkeelle, niin tein moninaista muuta harrastustyyppistä työtä ja sitten hoksasin, että voisi tässä sitten vaikka oikeastikin töitä tehdä, semmoista, jossa sitten puhutaan euroistakin sitten. Ja sitten tosiaan niin hain näitä työpaikkoja omalta entiseltä sektorilta, ammatillisesta aikuiskoulutuksesta, mutta kun siellä oli ennestäänkin se tilanne, että ala oli huomattavasti supistumassa, niin siellä oli silloiset toimijatkin leikkimässä tuolileikkiä, että kuka jää sitten ilman tuolia seuraavassa paikkojen jaossa, niin eihän sieltä mitään illonnut. Ja sitten minä aloin funtsimaan, että mitäköhän tässä tekisi sitten, niin pohdin, että voisihan sitä vielä vaikka lähteä opiskelemaan, niin kouluttaudun tosiaan koulutetuksi hierojaksi ja nyt olen sitten vuodesta 2020 alkaen sitten osa-aikaisesti tehnyt koulutetun hierojan töitä sitten täällä omassa kotikunnassani ja todellakin pidän siitä työstä ja kun pystyy sitten tekemään sitä osa-aikaisesti, kun saa eläkettä myöskin, niin sitä voi niin kuin, se on oikeata työtä, mutta siinä voi sanoa kuinka paljon sitä haluaa tehdä ja kuinka paljon siihen antaa aikaa. Ja se on sikäli hyvää työtä, että siinä ihmisille tekee hyvää ja kun siinä ihminen tekee toiselle ihmiselle hyvää,
näillä 2 hielojan työvälineellä, niin jos ei joku pidä tästä minun tyylistäni, niin hän ei tule minun luokseni uudestaan. Jos pitää, niin tulee toistekin. Ja tästä täytyy nöylenä sanoa sitten sitä, että kun nyt on 6 vuotta ollut tässä ammatissa, niin taitaa olla siltä ensimmäiseltäkin vuodelta vielä ihmisiä, jotka tulee luokseni. Ja Se on hyvä. Se on sitä yrittäjyyden arkea se, että aina kun tulee asiakas uudelleen, niin se on semmoinen kiitoksen paikka. se on sitä sitten ja osaa arvostaa sitä ja yrittää sitten ylläpitää sitä tunnetta sitten, että hän on minulta jotakin hyvää saanut. Kyllä. Nyt oli hieno. Otetaan tuohon loppuun vielä tämmöinen ajatushomma, kun me asutaan nyt täällä Nurmijärvellä sun kanssa. Sä puhuit sanan kunta. Niin. Ja me ollaan molemmat vähän vaikuttamistoimielimissä ja vähän tuolla valtuuston puolellakin ja vähän siellä sun täällä tuolla alueellakin toimitaan vähän tässä. Niin mennään vähän tähän luottamustoimiin tähän loppuun. Ja, ensinnäkin semmoinen, että kun sä oot kumminkin, sulla on valtava määrä kaikkia palkintoja täällä, oot voittanut Suomen mestaruuksia ja muuta, niin miten Nurmijärven kunta on huomannut esimerkiksi nyt nämä sun hienot saavutukset ja 1200 maratonia, kun nyt kun on ollut tämmöinen Nurmijärven kunta 250 vuotta, niin onko ne jollain lailla huomioinut sun meritit? Sano vaan suoraan. Suoraan. Onko tämä talo maksettu? Joo, en ole pyytänyt Niin. eikä ole tarjottu. Mutta 2 asiaa tuohon, kun pyysit suoraan. Positiivinen asia on se, että kun minä järjestin täällä Nurmijärvellä 2,5 vuotta sitten syntymäpäivän maratonini täällä kehityksen majan ympäristössä, Rajamäen kehityksen kanssa yhteistyössä, niin minä sain kunnalta sitten rahoitusta siihen tarjoiluihin ja kestitykseen ihan kivasti, siitä kunnalle kiitokset. Mahtavaa. Ja todella Teemu Siltaselle, joka sitten kunnan henkilönä sitä oli sitten minulle järjestämässä, kiitokset siitä. Ja minulla oli todella täällä hyvät syntymäpäiväjuhlat ja kuinka ollakaan maratonin melkeissä. Ja tänne tuli Keski-Suomesta ja Pohjanmaalta lähtien ystäviä sitten juhlimaan tätä. Toinen puoli, kun sanot, että miten kunta on muuten huomioinut, niin ei todellakaan mitenkään toistaiseksi, mutta kunnalle vihjeen, että saa tietysti korjata tilanteen. Ja minusta olisi todella hyvä sitten se, että kun tällä hetkellä kunta antaa sitten pieniä rahallisia huomionosoituksia yleiseen sarjan SM ja muissa kisoissa menestyneille nuorille ja yleisessä sarjassa tosiaan, niin siinä sitten jatkossa huomioitaisiin meidät vähän ikääntyneemmätkin sitten, että mekin ollaan sitten liikkuvia ja ehkä muitakin tämä ikäisiä, ehkä nuorempiakin kannustaisi sitten liikkumaan. Ja myöskin se, veli-Matti, sitten, että kun minulla nyt on ilo siihen tilanteeseen, että tuolla roikkuu 25 Suomen mestaruuskulta, hopea ja pronssimitalia, niin silloin yli 50 vuotiaanakin minulla ei ollut todellakaan pienintä aavistusta siitä, että minulla olisi tosiasiassa koskaan minkäänlaista asiallista syytä osallistua lajini Suomen mestaruuskisoihin. Tältäkin vuodelta minulla on henkilökohtainen pronssimitali ja entiset liikunnanopettajat kääntyisi haudassaan, jos saisivat tietää, että tuo Veikko on hankkinut tommosia. Niin. Kenestä tahansa saattaa yllättää kuoliutua sitten vaikka Suomen mestaruuskultamitalisti, eivätkä tiedäkään sitä, että tämmöistäkin lahjakkuutta on. Kyllä. Ja tästä lahjakkuudesta olen nöylän iloinen. Kyllä. Mutta nyt jos ajatellaan ihan Nurmijärven kunnan strategiaa, mikä on mun ihon alla tosi syvällä, niin mehän ollaan nyt strategiaa laitettu, että ollaan niin kuin liikkuvin kunta. Eikä nyt sinne YouTubeenkin, ajatelkaa, Veikko on yli kilometrin juossut jokaisen nurmijärveläisen puolesta. 45 000 asuu Nurmijärvellä ihmisiä, sä oot juossut yli 50 000 kilometriä. Et niin kun lähdetään siitä liikkeelle, että kuka tätä kuntaa liikuttaa, niin kyllä se on Veikko yhtenä niistä. Että niin kuin, come on, jonkinlaista respektiä tästä. Mutta mitäs Veikko, pallotellaan vielä vähän ideoita, että millä tavalla me saataisiin tämä Nurmijärvi liikkumaan. Mä heitän ensimmäisen pallon. Mä mietin, että kun tuolla Helsingissä ja monessa isossa kaupungissakin on tämmöisiä
juoksu kautta, pyöräily kautta kävelyreittejä, missä esimerkiksi nähdään sitten jotain paikallisia nähtävyyksiä, museoita ja näin, niin voisiko Nurmijärvelle kehittää semmoisia reittejä, tiedätkö, että tästä näin nyt Aleksis Kiven kuolinmökille fillarilla tuon verran tämmöisiä karttoja ja sovelluksia, olisiko tämmöinen hyvä? Ja heitä sä mulle, mikä olisi muuten, heitäpä sä palloa mulle. No niin, tuo varmasti olisi hyvä Veli-Matti tuollainen sitten, että siinä samalla paikallistuntemusta Kyllä. saataisiin lisää ja Kulttuuria. sitten Joo. ja siellä, jos olisi vielä se, että siellä olisi jonkunlaisia vaikkapa näissä erilaisissa kohteissa, vaikka Tykkitornin mäellä tuolla täällä Rajamäellä, vähän historiaa siitä, että minkä vuoksi sinne ne on laitettu, tai Kiljavassa sitten tuolla oikeastaan tuolla Sääksjärven ympäristössä, mitä siellä on tehty ja niin edespäin. Ja siellä on sitten Löykäsairaalat, Kiljavan sairaalat. Ja jos ajatellaan niitä sairaalahistoriaa, niin siinä voisi jatkaa. Mutta sitten mielestäni myöskin niin tänne pitäisi saada jonkinlaisia tämmöisiä elilajeihin liittyviä todella matalan kynnyksen tapahtumia, joihin voisi tulla sitten mukaan. Ja joista sitten opastettaisiin vaikka, että miten lajiin päästään sisälle, ilman että tarvitsee pohtia, että en minä osaa, ei minusta ole mihinkään. Joo, totta kai. Ja niin edespäin. Ja vaikkapa tälläkin kylällä Rajamäellä, niin täällä on valtakunnan tason toimija Rajamäen Lykmentti. Se tekee kyllä näitä iltalasteja hyvä näin. Tässä olisi jalkapalloseuroille ihan mahdollisuuksia. Ja sitten vaikkapa ihan sauvakävely on nykyään fiksu laji. Siinä voisi olla eri kylillä sitten tapahtumia, joissa sitten sovitusti sauva kävellään sitten tietystä paikasta, käydään jossakin sitten. Kahvilla ja muuta. Kahvilla ja sitten voisi olla ihan tietysti tämmöinen jo käytetty idea, että haastettaisiin nurmijärviset siihen, että hankkikaa liikuntapisteitä ja kunta tekisi sitten tilastoon siitä, että tänä päivänä näin pitkään ajan sitten käytettiin liikuntaa aikaa. Kyllä. Ja sitten siitä kertyy kuukausittain ja viikoittain sitten listaa lisää. Joo, just tämmöinen appi. Joo, oikein Appi vaikka vanha-aikaisesti Niin, 70 paperille, niin. Ja sitten siitä kunta jotenkin huomioisi. Mutta ei välttämättä niitä, jotka olisi siellä keulalla, vaan niin, että Joo. jokainen, joka on sitten suorituksia hankkinut, niin ne suoritukset olisi sitten huomioinnin arvoisia. Kyllä. Ei millään ihmeellisillä jutulla, vaan nimenomaan huomiointina. Ja vaikkapa sitten paikallisissa ravitsemista kahviloissa kahviliput, että käypähän kahveilla silloin kerran vuodessa, palkitse itseäsi sillä. Nurmijärvi liikkuvin kunta, niin antaa sitten tämmöistä respektiä. Vaikka sä istut pyörätuolissa, joku työntää sua, sä liikut, sä meet, katot paikkoja, tutustut paikkoihin, vaikka on kylästä kylää joku reitti tullut ja meet ja käyt ulkona, vaikka rollaattorilla meet pienen pätkän, se laitetaan, huomioidaan. Nämä on just tämmöisiä kivoja. Puhut asiaa. Just näin. Tämmöisiä yritetään saada Nurmijärvi liikkumaan, kun me ollaan liikkuvin kunta, niin ainakin sanotaan. Tämä loppuu. Maailma on nyt auki tuolla YouTubessa ja podcasti on ehkä vähän tämmöinen pienempi homma, niin kerros Veikko nyt juoksemisesta tai jotain sun maailman filosofiasta, elämän filosofiasta kaikille, että kaikki alkaa liikkumaan ja yrittämään 1200 maratonia. Sana on vapaa. Tuo jälkimmäisen asian Veli-Matti ystävällisesti jätän pois. Mutta olen siinä käsityksessä, että meidän pitäisi tätä maallista kroppaa jotenkin ylläpitää sitten ja yrittää pitää itsemme terveenä niin kauan kuin suinkin, että oli meillä semmoinen tai tämmöinen meillä jäljellä elinvuosia, niin saada se tilanne, että siinä olisi tosiaan elämää niissä vuosissa sitten liikunta eikä maraton välttämättä lisää vuosia, mutta toivottavasti niitä terveitä vuosia lisää sitten ja todellakin niin kun pyritämme pitää tämä kroppamme hyvässä kunnossa ja voi sanoa sitten kokemuksesta, kun aikanaan kun olin töissä ja mielestäni henkisesti rasittavassa töissä, niin se sitten, että käy lenkillä, niin se kummasti huuhtoo niitä työongelmia tuolta päänopista pois ja ne voisi suihkussa sitten pestäkin pois. No tämä oli vähän ehkä yliammuttua, mutta kokemuksellisesti sanoo, että se on ainakin osin totta. Mutta toivon, että jokainen löytäisi oman liikuntamuotonsa, semmoisen, joka ottaisi
hänet koukkuun samanlaisesti kuin tämä maraton on minut ottanut koukkuun. Että muitakin hyviä lajeja varmasti on kuin tämä maraton. Esimerkiksi joku jääkiekko taikka sitten taitoluistelu, joilla siihen on kyvykkyyttä. Tai ylipäätänsä vaikka pyöräily, kun täälläkin on pyöräilymaastoja melko hyviä täällä sekä sitten tuolla metsikössä haastavammasti sekä maanteillä. Mutta joo, meidän kannattaisi jokaisen liikkua ja pitää yllä tästä fyysistä kunnosta mahdollisimman hyvin. Kiitos Veikko ja kiitos Veikko aamuisesta puolimaratonista. Käytiin tuossa Veikon kanssa vähän tutustumassa Hyvinkääseen. Kiitoksia sinulle. Ja oli oikein mukava sun kanssa keskustella ja jatketaan tästä. Liikutetaan Nurmijärveä ja ei muuta kuin lisää maratoneja. Mä hyppään jossain tässä taas mukaan sitten Paloheinään. Mutta kiitoksia. Kiitoksia Veli-Matti ja tervetuloa Paloheinään. Selvä. Ja kiitoksia sinne teille YouTubeen ja podcastiin ja mä oon tosiaan Aittola Vellu saavutettavasti kanssanne. Muistakaa juoda, kuunnella rock'n'rollia, käydä lenkillä, ihan millä tavalla vaan, että vaikka kun työntää naaman ulos, niin se riittää. Saadaan happea, sitä niin sanottua luontaista oikeaa happea. Oikein paljon kiitoksia tästä ja palaamme taas asiaan. Moikka. Itse voi vilkutella tonne jos haluat. Ei tule sikin.